No hei, mulla on tässä nyt tämmönen Blue-matti Classic XL. Otan tästä semmosen kuminauhan pois ja nyt mä otan tän putken pois tästä ympäriltä. Laitan sen tonne veteen. Ohjeessa oli, että ei laittaisi tuonne veteen, mutta kun katsoin toisten tekemiä videoita, niin sitten huomasin, että aika usein oli laitettu sinne veteen. Ajattelin kanssa, että on ihan hyvä, että tuonne putkeen menee valmiiksi vähän vettä, koska sitten se ilma pitää saada pois sieltä putkesta. Ja tää on aika jäykkä. Ihan vetämällä saatan kannen pois. Sekin sinne vetevää. Sitten tää tämmönen savinen osa, mikä on se säiliö, niin tää pitää laittaa 15 minuutiksi tonne veteen. Mutta kans sitten yrittää saada silleen, että kaikki ilmat vaan pois sieltä ja sitten jätetään se tonne pohjaan. No hei, 15 minuuttia on mennyt ja nyt on tarkoitus ottaa sitten täältä vedestä tää putki ja mä laitan sen isoon limpsapulloon. Mä nyt painan kumminkin täältä korkin ensin kiinni. Näette, mun käsi ja veden alla. Ja nyt on korkki kiinni. Eli nyt tuota korkkia pitäisi vetää pois tuosta suppilosta ja sitten työntää takaisin ja sitten tehdään edes takaisin monta kertaa. Ihan siitä syystä, että se pumppaa samalla ilmaa pois tuolta putkesta. Kerron näytän, laitan käden sinne. Tää on tosiaan vaikea, kun ei sit saa sinne kunnolla. Katsotaan. Eli nyt mä aukasen. Noin. Nyt se on täällä irti. Ja nyt kun mä työnnän kiinni, tuolta pullossa pitäisi näkyä, kun ilmaa tulee pois tuolta putkesta. Noni. Tule pois. Nyt mä aukasen taas. Ja irti. Kaikki on veden alla. Näköjään tulee sieltä korkistakin ilmaa täällä astiassa. Ja taas tehdään sama juttu. Ja painetta. Mitä? Ajattelinko mä mukaan noin helposti ne ilmat pois sieltä. Mä aukasen nyt kumminkin varmuuden vuoksi vielä kerran ja
työnnän kiinni. Hieno kerta. Sehän meni näppärästi. Kannatti pitää tuota putkea tuolla vedellä. Ei tarvinnut kauhean monta kertaa irrottaa ja laittaa kiinni. Thank you.